Moro vaan, mä hypin Oton varpaille tässä vähän laittamalla nimittäin vlogin samana päivänä kuin se. Toivottavasti se ei suutu mulle, mutta mun mielestä tää on ihan hauskaa puuhaa, niin. Ei viitteekö jaksa olla vlogaamatta. Mä ajattelin, että mä otan tällä kertaa vähän, mä istun tässä niinku 90 astetta toisinpäin tässä, missä mä teen näitä, yleensä näitä vlogeja. Mä teen näitä tässä meidän keittiönpöydän ääressä, koska tässä on paras lamppu. Tässä on tommonen Ikea-lamppu, jonka mä oon ostanut 10 € Ikeasta. Vanhan rikki menee tilalle. Ja tää on oikeastaan ainut paikka, missä on niin valosaa, että pystyy kuvaa sisällä, koska toi olkkari, joka tuolla niin kuin mun pään takana näkyy, niin siellä olisi kiva kuvata, mutta siellä on niin kauhean pimeetä, että tää on ihan semmoista keltaista mössöä tää video, jos mä kuvaan siellä. Mutta mä ajattelin, että mä kuvaan tässä. Tää on ihan hyvä kuulla tässä kuvata. Mitähän mä olin sanomassa? Hirveä paniikki, kun mä kuvaan näitä usein, tai siis mä kuvaan tällä YouTube-kapturella, joka on siis tämmönen iPhone-appi, jossa sä voit joko vaan niinku kuvaa etukäteen sen, että fiksuhan olisi tehdä niin, että laittaa painaa, ottaa sillä kamera-appillä ja kuvaa sillä, ja sitten sit voi vaikka vielä editoida yhteen niin pätkeä, jos siltä tuntuu. Ja itse asiassa musta tuntuu, että tässä Capturessakin voi ehkä editoida yhteen näitä videoita, jos siltä tuntuu. Mutta sehän on niin true vlogaamista, että painaa rekkiä ja sit sanoo kaiken sanottavansa ja sitten painaa stoppia ja sit pistää uppia suoraan tuubiin. Niin tässä on tämmöinen pieni jännityksen elementti, että muistaaks mä sanoa kaikki oikeat asiat ennen kuin tai siis yhdellä kertaa, koska sit se on vähän nolo, jos mä jäädän tässä kesken kaiken tämän videon. Mutta nyt mä en aio jäätyä. Nimittäin, se Flappy Bird lähti pois. Se nimittäin, sitä ei saa enää ladattua. Mutta meillä on ollut tänään aika hyvät semmoiset Flappy Bird-skabat tuolla. Ja siis joku oli vetänyt yli 100. Mutta mäkin pääsin johonkin, mihin mä pääsin? Mä sain ehkä 54. Mun pitää ehkä tarkistaa, mitä mä sain. Mutta mä sain, musta tuntuu, että mä sain, voiko mä saada 54? Katsotaan. Joo, siis mä sain 54. Et se on aika hyvä. Mulla oli vielä tänä aamulla joku 20 mun enkka. Mutta tämän päivän aikana mä oon saanut sitten 54. Sain eka 40 ja sitten 54. Mut pistäkää Twitteriin hashtagillä MCFlappyBird. Niin voidaan skabailla siellä. Voidaan vaikka tää viikko aikaa skabata tai jotain, että kuka saa niinku eniten pisteitä. Ja sit katsotaan, kuka voittaa. Mut mulla oli semmonen kysymys myös, koska mä myös Oton painostuksessa latasin puhelimelle ton Chrono Triggeri, mikä on semmonen Final Fantasyn tyylinen peli, joka on Super Nintendolla ollut joskus aikanansa. Ja mulla oli ollut se Wii Virtual Consolella ja mä olin siinä pelannut sitä. Mutta nykyään mulla on Wii U, missä kyllä mun kaikki Wii Virtual Console -pelit, mutta ne on siellä Wii-valikon takana. Mä enikin jaksan mennä pelaamaan niitä sinne. Niin sit mä ajattelin, että mä voisin ottaa sen puhelimelle. Mutta en tiedä, olisiko pitänyt, koska ne kontrollit on niin huonot. Mä en niinku tykkää yhtään siitä, että pitää tommosia vanhoja pelejä tuolla niinku touchscreenillä ruveta pelaamaan. Se on niin kauheata se ohjaaminen. Mutta se on kyllä tosi hyvä peli, joten ehkä mä sitä pelaan vielä. Mutta katsotaan nyt. Mutta mä olisin kysynyt teiltä, että niinku mitkä on teidän semmoiset lempparipelit, mitä te pelaatte puhelimella. Että mun nyt tällä hetkellä on Flappy Bird ja sitten toi. No sit se Chrono Triggeristä mä yritän. Sitten mä oon pelannut Candy Crush Sagaa, mikä ei ole ehkä kauhean katuuskottavaa, mutta se on ihan hauskaa. Mutta nyt mä oon just jumissa, että lähettäkää mulle Facebookissa niitä lippuja, niin mä pääsen eteenpäin. Ja sit tietty mun kestosuosikko Battle Nations, joka on vähän niinku Farmville, mutta siinä on tankkeja. Se on ihan hyvä. Ja sit mä voisin laittaa teille vielä loppukevennykseksi semmoisen yhden videon. Mä voin vaikka laittaa siihen annotaatioon, niin laitetaan vaikka tohon kohtaan. Nimittäin tää oli ihan sairaan hyvä, Jesse laittoi linkin, ja siis niinku mitään hemmettiä, mä laitan toi jo Twitterissä. Ja siis ihan niinku siis ei mitään järkeä, käykää itse katsomassa. Niin huomaatte, mutta kattokaa aika tää loppuu. Älkää vielä, mä jätän sen tohon loppuun asti, niin voitte sit painaa, kun tää on loppumassa. Niin. Mut joo. On tullut myös kiitettävän paljon noita
kyselyitä osoitteesta, että voi lähettää postia, mikä on positiivista. Että me jäädään tuottelemaan, mitä kaikkea postia sieltä tulee. Koska posti on kivaa ja posteista on hyvä tehdä videoita. Et toivottavasti sieltä tulee jotain kivaa, toivottavasti ei tule jotain arveluttavaa. Mut ei kai. Alright, mut huomenna ehkä reenataan. Tai sitten keskiviikkona, en ole ihan varma, mutta varmaan huomenna. Ja käykää katsoa toi video. Jes, moro.